Noniin, moi taas täällä Joel Marttinen. Ja anteeksi, on tulee pikkusen viestejä, mutta se ei nyt haittaa. Niin, tää on special video Finger Dash 100%. Mä nyt juhlavideoksi vedän Finger Dashia. Ja siis mä sain myös näistä jutuista. Mä sain tän, niin mä sain raketin, sitten mä sain Illuminati, veivin ja kaikkea sellaista. Voin näyttää se veivin kohta. Ja kyllä mä voin tässä Finger Dashia näyttää, jos mä pääsin sinne kohtaan. Mutta nyt siis logea. Kun yhtäkkiä rupeaa tekemään videota, niin tää rupeaa vaan lagittamaan. Oho, no. Tää on siis mun mielestä kiva tyyppi. Mä voin kohta näyttää mitä tyyppejä mä sain siitä demon niin, siis niistä. Mä voin kohta näyttää mistä. Ja niissä. Mä en muista siis enää niitä. Mä katsoin ne siis jostain jonkun tekoisesta YouTube-videosta. Mitä siihen pitää kirjoittaa niihin juttuihin. Mutta mä kohta näytän ne vaikka tämän pelin jälkeen. No niin. Tuon koin mä sain. Tää raketinkin, no joo. Ja siis, nyt mä näytän heitä, mistä mä sain. Eli täältä. Voin vaikka tuolla Tesallinge. Ei. Missä se oli tulla? Tesallingeekin voi vähän vetää. Tässä on vähän outo musaa mun mielestä. Tän pitää olla kyllä Finger Dashin video siellä silleen, mutta hällä väliä. Tää nyt. Ei. Siis mä oon läpäistä tän Tesallingen, mutta. Siis mitä? Oh, vähän sitäkin. Melkein läpi, miten mä kuolen tohon. No tossa on se toinen paikka noista avaimista täällä. Jos tiedät, niin täällä on tää. Niin, ja nyt mä näytän mitä mä sain siis. Eli tänne. No, Finger Dashista. Tän. Ei, en sanonut tätä. Ja tän aivotyypin. Mä sain tän. Mä sain. Ton. Mä sain. No siinä olikin. Mutta sitten mä sain myös tän raketin. Mä sain booleja, en saanut yhtään. Mutta siis mä sain 2 näitä tietenkin. Ja veivi, Illuminati veivi. Siis mä sain myös tällaisen. Ja niin. Sitten mä sain tän. Sitten mä sain ja niin ja tällaisenkin mä sain. Mä en tiedä mitä se pitää tehdä. Mutta mitä? Ja perään. Into. No mä nyt taas Finger Dash. Tuntuu niin oudolta silleen niinku. Mä läpäisin ton niinku ihan. Ei, en mä tätä käytä. Tänä pelin aikana mä käytän tätä nyt. Tämän pelin aikana. Nyt mä liikun vähän sen, mitä tässä kuuluu hirveä suhina. Ette varmaan kuulu äsken mitä mä sanoin, mutta. Tästä tulee 5 minuutin video. Tai 6 minuutin. No, tästä tulee 6 minuutin video. No oikeesti ne odotettu ja koine on niinku otettu. Ja siis mä ihan ite läpäsin tänne. Ja ite läpäsin tän Finger Dashin. Joo. Mun pitää käyttää kyllä sitä toista tyyppiä, mutta. Hallavalia. Mutta tää oli tällainen video. Tai lopettaisiko vielä?
No en mä tiedä. No kyllä mä voin lopettaa nyt. No kiitos tää oli tällainen video. Kiitos kun katsoit. Tilatkaa ihmeessä tätä kanavaa. Se oli jo tällä kertaa ja se on moro.